Hei massikaa huoltomies, haista paska saatana. Joo, ei sillä mitään tarvitse tehdä, kun ei sitä mitään haittaa. No onko haittaa? Se saatana paskasavu väriä nää lasit, mä en näe, että yhtään, että levittääkö se. Ja sittenkin jos mä näkisinkin, niin sitä savua saatana tulee valojen eteen, niin perkeleesti. Mulla ei olisi kaikki valo päällä, mutta kun saatana se vaan pahentaa tilaa, että mitä enemmän on valoja, niin sitä enemmän tuo vitu usva, mitä tuota tulee. Sitä ei näe tuossa, mutta kyllähän heti näkee, kun sitä tulee tuonne tuuli puhaltaa satana valojen eteen. Taakse on vähän muutenkin huono näkyvyys sitten, kun sehän koko ajan pyörii tommonen pilvi tuolla kärryjä tai tuo palmu ja tämän raktorin välissä. Mä meinaa pikkuhiljaa ruveta vituuttamaan. Mä voisin kyllä nostaa tää kuormaa, niin se ei osu. Noin ja... Mäpä teen tästä silleen. Ei saatin kyllä ihan väärin. No ei sitten mennä eskistä. Painetaan saatana. Ei. Tää kai se sitten tuosta painaa. Ja venttiili 2. Ja... Eiks se nyt oo? Ei, nyt se on. Eli venttiili 1 sitten. No nyt se ei jää päälle noin liikke, kun mulla on silleen, että mä vaan vähän tökkään tuota vipua, niin se lähtee siitä sitten levittämään, mutta mä en kyllä ymmärrä sitä, että no sitä etukormaa ylös näkee paremmin. No se tuo kamera vähän se ottaa muista, mutta vaikka mulla on tuota niin kamera ylähän varpia noista aisoista satana hohtaa silmiin. Se, että mulla on tuossa kohdalla, niin no voi vitun kamera, saatana. Samalla lailla siitä näkee. Mä lumia haluaa olla kyrpäjuospi homo taas vaihteluvuoksi. Joko fentti on muuten niin yliporvari, ettei tuo tuulilasi pyyhkeä vittumainen ääni kuulu vittu. Ei näe, että tuleeko sieltä joku. Tämä kyllä näkyy erittäin hyvin tässä kamerassa tämä. No se on kyllä... Oikeassakaan, tai niinku omilla silmilläkään katsottuna ei ole näkyvyys mikään häppönen, mutta... Kyllä mä uskon, että jos se joku hirvi hyppää eteen, niin... Miten näin, niin jos se onnistuisi vaikka jäämään alle, niin mä uskon, että minä jään sitten voiton puolelle tässä. Vielä kun olisi täysi palaamu peräänsä, niin se ei... Paljon. Niin, mä en nyt pystynyt edes tuota... Palmua edes ihan tyhjäksi asti vetäänkään. Mä vaan vein... Pellon päästä päähän ja sinne jää vielä joku 1/4 tai 1/5 säiliötä jää vielä pohoilla, mutta kun mä en näe, että tuleeko sieltä vai eikö tuu, niin ei oikein uskalla muutakaan. Mutta juu, tässä tuli tämmönen pikainen terveisiä video massikaa huoltomiehelle, jonka mielestä ei haittaa yhtään, vaikka savua tulee putkeen täydeltä suoraan eteen. Nyt kun ei tuule, niin ei näy mitään. Onkohan se niin, että se ei oo ees? Jaa, vielä vähän se.
eteenpäin. Ei ihan saa peltoa valmiiksi. Suomiselle jäi vielä kolme tai neljä kuormaa. Katsellaan sitten seuraava video. Taitaa kyllä kyntävideo.